kotiin! Maanantai, pyykkipäivä. Sossuäidit Marja ja Niina ovat ottaneet ansioituneen vapaa-illan pyykinpesusta, lattioiden kuuraamisesta ja likaisten vaippojen vaihtamisesta. Heidän työssäkäyvä naapurinsa Ritva on pyytäneet heidät kylään, ja vaikka Marja ja Niina eivät olekaan Ritvan ylimpiä ystäviä, ovat he naapurussuhteiden säilyttämisen ja niiden vaalimisen merkeissä hyväksyneet pyynnön kahvitella hänen kanssaan. Mutta kuinka siinä sitten käykään? Hei. Hei. Vähän kahvin kanssa tuotiin. Tarjottavaa. Kahvimaitoa. Hei, tosi kiva, kun pääsitte vihdoinkin tulemaan. Mä oon ekinkaan puhuttukin, että kahvi varmaan. Niin tota, että olisi kiva, kun pääsitte piipahtaa. Se ekin on käymässä kipparilla, se ostaa miniässä ja sitten jotain dominokeksejä tai muuta, niin saadaan sitten pötyä pöytään. Mut ihan tosi mahtavaa, hei, kun tulitte. Ja tota, en mä tiedä, pitäisikö meillä vaikka Afrikan tähteen tai jotain? Siis nyt meni siis hermot ihan täysin. Nyt meni ihan siis hermot palo. Mikä sille tuli? Eli on tosiaan siis se Afrikan tähti. Ihan rupes kiehuu, että me ollaan totuttu, että jos me tyttöjen kanssa pelataan jotain keskenään, niin se on jotain niin ihan kunnon kortin lätkimispelejä. Että ei tommoista kapitalistista, tiedätkö sä, label. Peliä. Niin, se niin kuin jotenkin silleen, niin kuin tosi trendipeli, että ei ole meidän juttu tollaista. Huomasin, että oli ihan Salodosta keitetty kahvi myöskin. Joo, oli meidän. Ja Tupperwarelle oli laitettu dominokeksit, ettei nahistu. Että hirveä, joidenkin on vaan pakko pröystäillä tuolla keskellä. Ja se ei ole meidän juttu ollenkaan, että me ollaan kuitenkin. Se ei ole meidän juttu ollenkaan, että joo, me lähdetään, hei. Että ihan, mennään ihan meille ottaa kahvit. Joo. Joo, first prize. Ensi jaksossa Marja ja Niina lähtevät vähän ulkoilemaan ja tarkastamaan naapuritalon menopelejä. Mutta kuinka siinä sitten käykään? Fiat. Joo. Tää Fiathan on, tää on toista tila. Pitäis ajatella vähän ympäristöläheisemmin, että ei yhdelle ihmiselle. Mut joillakin on varaa. Joillain on varaa. Mehän ei näillä tuloilla ollenkaan, ne laiteta mihinkään autovakuutukseen.